ensinnäkin onnittelut KJT:lle, että tasainen hyvä kamppailu ja tavallaan yritettiin vähän sekin iskeä, että ollaan kärsivällisiä ja koitetaan kuitenkin pistää välillä painetta sun muuta, kun teillä oli KJT:llä eilen peli ja keskiviikkona peli, että jos se alkaisi jossakin vaiheessa vähän näkymään, mutta hyvin valmennettu joukko, että ainakin jakso pelata, että heitteet jalkaa riitti loppuun asti, että pienistä asioista niin tänään vähän niin nousia joukkoja vielä tämmöisiä, miten se nyt sitten sanoisikaan, vielä vähän virheisiä, että meille tarjotaan ylivoimaa ja me ei pystytä sitä ylivoimaa käyttämään ja sen jälkeen kaverille ylivoima ja otteluratkaisu, että ei mitään, vähän takki tyhjä, pieni harmitus, mutta niin kuin sanoin, niin yllättävän hyvää jääkiekkoa kuitenkin, semmoista taistelevaa ja vauhtia kyllä oli pelissä ja niin poispäin. Tuon alun mainitsit nimenomaan, että siihen alkuun iskeä, kun koitella peli eilen. Miten taas teillä oli viikon ottelutauko? Oliko siitä vähän haittaa tässä kohtaa? No haittaa ja haittaa. Tietenkin sinänsä vähän, me lähdettiin jo eilen reissuun kello 12 päivällä, että yksi peli vaan sunnuntaina. Ja sitten tänään yritettiin sitä, että sitä hotellikuolemaa että ollaan käyty sitten lenkillä ja pelaamassa futista. Yritettiin saada jäätäkin täältä suurelta, mutta ei saatu mistään. Mutta ei nyt voi sanoa, että sillä niin pystyy selittämään millään lailla. Niin. Päällimmäisenä tietenkin nyt helpotus. Osittain. Tietenkin. Iso 3 pinnaa ja eka voitto, niin totta kai se on niin noille jätkillehän se on tärkeä niin meille valmennuksellekin. Olihan toi vähän sirkusta. Yksi aika merkittävä käänne tapahtui siinä aikalisän kohdalla. Aina sanotaan, että kun päävalmentaja ottaa aikalisän, jos se tuottaa maalin tai 2, niin silloin on tavallaan niin kuin onnistunut ja taas kääntää. Mutta voiko sanoa, että tosiaan se oli hyvä paikka otettu aikalisän tuossa kohtaa? Se oli Majorovilta hyvä päätös. Ei siinä. Kyllähän se niinku... Se rupesi näyttää siinä vaiheessa niin vaikealta taas, että semmoinen, mihin ollaan nyt nämä alkupelit syyllistytty ja se oli hyvä aikalisä ja siinä toitotettiin sitä yksinkertaisuutta. Että vähän liian vaikeaa toi on ajoittain, mutta siis niin kuin sanoin, niin voitto on voitto. Ja siitä pitää olla tyytyväinen. Kyllä. Iso 3 pinnaa. Kyllä. Ja mainitaan vielä numero 14, Juuso Perkkilä. Jälleen kerran aika isossa roolissa. No se tuntuu olevan illasta toiseen, mutta sehän on hyvä vaan. Nyt kun vielä niin kuin tavallaan sitten muutkin pääsee siinä niin kuin nostamaan omaa profiiliaan, että nyt on vähän liian paljon tuon maalin tekeminen yhden jätkän varassa, mutta eikä se tosta pikkuhiljaa. Kyllä. Sitten oliko medialla kysyttävä? Jos on tiedossa paikalla, saa myös kysyä haluaa. Okei, tää oli tässä. Kiitoksia. Hyvää jatkoa. Ei muuta kuin hyvää jatkoa.